mõttekäärmuste asukad ja on seuraks asi kohta saad. Ja võtad viirakoon ja mõttekäärmuksi. Kerro murheiselle, että murhe ei koskaan kestä. Niin kuin ilo haihtuu, niin myös murhe sydämestä. Syvyyksiin käy tie helmen sukeltajan. Näin valtaa rikkautta voittaa hän. Ken uskoo, että on turha vaiva tää. Elämän pelin kohta häviää. Tuhat ja yksi yötä. Juksana, minä olen jo 40 vuotta. Ikä loppu. Missä se harvinainen lintu on? Tuolla puussa. He ammutaan se. Joo, hyvä idea. Hyvä idea! Vittu, mä lakusi päitä. 40. Liian vanha. Ei jos pitäne elää enää vanhaksi. Helppo maalitaulu. Minä löysin se tussun. Wow! Muumipeikko, sinä olet tosi iso mies nyt. Kenet ammut ensimmäisenä? Minä ammun ihan kenet vain. Älä ammu minua. Pitikin elää niin vanhaksi, että minut ammuttiin. Eiku tuli. Ei pysty ajattelemaan. Liian vanha. Ei pysty enää. Haluan ampua jotakin, mutta en löydä asetta. Kenet haluat ampua? Haluan ampua sinut. Voi pieksut, voi herra jästäs. Niin, mutta en voi. Minulla kävi siis hyvä säkä. No kävi joo. Ei, sanoinko, että haluan ampua sinut. En se minä ollut, se oli joku muu. En se. Muumipappa, nyt ryhdistäydyt. En ryhdistäydy. Älä aina pistä vastaan joka asiaan. En minä pistä vastaan. Voi pappa. Mutta missä minun aseeni on? Muumipeikko vei sen. Joo. Tuo lammen takana joku. Minä ammun sen. Harjoitukseksi. Minä olen likinäköinen. Vakina. Ja puhu muodostui vakina. Mielenkiintoista. Kuka mut yritti tappaa oikein? Muumi Pekko. Nuuskamukkonen on yhä hengissä. Tappaminen on vaikeata. Yritän uudelleen. Joo. Miksi yritätte tappaa minut? Koska se on hauskaa Muumi Pekon mielestä. Vai niin se on? Sori. Miksi tappaminen on väärin? No se vaan sattuu olemaan. Minä en ymmärtänyt, että tappaminen on väärin. Nyt kaduttaa. Tämä on nyt minun aseeni. Minun aseeni on tämä. Voin tappaa kenet haluat. Minulla on voima ja valtaa. Nuuskis. Valta korruptoi helposti jopa nuuskamuikkusen. Minä olen ainut oikea keisari täällä. Rauhoittukaa, mä vaan vitsailin. En aio ampua teitä, ainakaan vielä. Muumivaja. Miksi et osunut nuuskamuikkuseen? Minä asun kyllä ensi kerralla isäntää. Niin. Oikea asenne. Älkä ampuko ketään, kiitos. Mutta ampuminen on hauskaa. Ei ole. Kuka minä olen? Tylsä päivä. Ei tuo tuuli enää pellolta paskan hajua. Olisi pitänyt ampua nipsu. Missä se paskan haju nyt on? Paras idea ikinä. Vittu te vihaitte vittu minua, koska olen ruskea. Vittu. Lentämisestä 5. Voi kun osaisin uida.
Teillä on hauskaa niinku. Se on pissa Liisa. Hoita teleportti no tsutsu. Mitäs? No siis, ei mulla mitään asiaa niinku oo. Joo, mäkin teleporttasin tänne just äsken. Hyvää työtä! Ei. Ei kestä enää, ei kestä, loppuis jo. Ei kestä, ei vit, 40 on liian vanho. Ei pysty lentää, ei pysty mitään, ei pysty hengittää. Loppu on tullut, loppuis jo. Ei vit, ei jaksa, ei voi jaksa. Ei pysty enää vanha, ei enää pysty enää. Valitus. Hyppäsin puuhun. Et saa mua kiinni. Ei jaksa lentää, ei jaksa, liian hidas, liian vanha. Joo. Missä? Aha, tuolla se Felix lintumukaan. En tunne pulssia, en ole vielä kokeillut. Ei pulssia. Se on todellinen. Ai on vai? Muumitaloa kuvataan usein. Paranna algoritmi, ei ku Felix-lintu, mumimama. Herranjestas, minä en ole mikään eläinlääkäri. Tein varmasti enemmän vahinkoa kuin hyötyä. Tappakaa minut! Haluatko ottaa pillerin, vaikka tiedä onko se sininen vai punainen? En tiedä missä se on ollut. Niin totta. Niin sininen ja punainen, mitäkö ne tekee? Ota pilleri heti tai muuten mä otan sen pillerin. En minä mitään pillereitä tarvitse. Minä olen täysin terve. Niin olet isäntä. Minä en ole isäsi. Pappa. Sinä otat pillerin, halusit tai et. Anna se tänne. Ei voi olla totta. Tarvii minä siis pillereitä tässä iässä. Ai on kamala kohtalo. Oi, mitä kirja sanoo pillereistä? Punainen pilleri, totuus, sininen pilleri ja valhe. Pitäisikö syödä? Onko tälle vinkkejä? Ei ole vinkkejä. Ei vinkkejä. Syönkö ojen? Mitä minä teen? Minä heitän sen pois. Otitko sen pillerin? Minä mitään pillereitä tarvitse. Minä olen hyvä tällaisena. Senkin pelkuri. Voisit ottaa sen pillerin, hei. Se ois voinut olla hyvä juttu sulle, niin kuin, you know. Mitä se nyt on? Antakaa minulle pilleri. Matriisi. Matematiikka. Niin, matriisi vai vektori? Onko se yksikkö matriisi vai... Mitä se oli se matriisi? Moi. Jos sen paistaa uudelleen, niin se voi käyttää ravintona myöhemmin uudestaan. Hoi! Pissa Liisa! Sinä olet minun pissa Liisani! Minä puhuin telepaattisesti. Niin. Vain minä kuulen häntä. Jätä minut rauhaan, haluan kuolla. Hän sanoi niin kuin, että haluaa kuolla. Joo niin sanoi, se oli hienoa. Hienosti sanottu. Meidän pitää polttohaudata hänet. Pitikin elää niin vanhaksi, että minut polttohaudataan. Vai aikovatko he polttaa minut elävältä? Muumitalo. Ota siitä. Maa kahvi on hyvää. Miksi sinä olet tuollainen? Lopeta heti. Selvä. Jos kaikki tottelisivat minua, niin kaikki olisi aina hyvin. Felix lintu, mikä niinku on, kerro? Minä muutin mieleni. Haluan elää.
Haluan elää, en halua kuolla. Liian myöhäistä niinku, polttohautaus on jo varattu. Mitä? No niin, Felslintu. Ette voi tehdä tätä. No niin, kiitos kun katsoitte niinku. No niin joo, todellakin niinku sanottiin äsken, kiitos. Niinku Pissaliisa siinä sanoi, kiitos kun katsoitte niinku. Joo, se oli semmonen Felix Lintu jakso. Ja niinku Felix Lintu, me nousemme taivaisiin korkealle ja voitamme ja hyvä positiivista mä ennenkin ja moi.